Nyt. Päivä! Siis et veijä sitä vivusta. No, eikö sä nyt? Mitä helvettiä älä No, ottakaa pietsi, ota pietsi. Älä veijä sitä vivusta. No, mitä? Niin. Siis, onko se päällä jo? On. Ai joo, joo, tällä kertaa Minecraftin parissa ja pannaan haisemaan, vittu. Ja ole hyvä, saat vetää vivusta. Alright. Ja saatte vetää vivusta nyt! Osahtaako? Miks mitä et tapahdu? Ai! Ei saatana. Eikä lähdetä tätä meidän kaupunkiin. Ei se kai. Ai! Kyllä räjäksi keskitty. Ai no niin, räjähtäkee. Ai! Vittu tää minun... Hyvää uutta vuotta. Ai! Vittu mitä... Vittu miten mulla tullaan jäljessä tää systeemi. Ai! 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 Oi jumalauta, multa lähti poski pois. Ja kovaa tätä jalan näkyy. Ota nämäkin tänne pohjalle. Au! Ai! Au! Ai! Vittu vieläks se possauttaa? Tää vähän ottaa koville serverille näkyy. Au! Ai! Mitä lentänyt ilman, mitä posahtuu ja painaa sen tauluksi. Jotenkin posahtelee sen. Joo, Au, vähän au. ottaa serverin Ai. jäljessä, mutta Auts! kyllä se toimii. Kyllä toimii. Peruskalliossa. Au! Mitä? Otas. Vihreäkin tää lennettelee minun ilmaan. Noniin. Kato, sulta lähti koivet. Oi vittua! Älä vielä lopeta. Metu sinne. Älä- Ja kuvatana kaikki. Multa lähti vähän kättä ja... Päästä Oh, elikkä- my legs! Collateral damage. Mut hei. Mitä täällä tapahtuu? Hei. Boksi, käy täällä. Missä? Ai. Mulla oli kato ihan... Käy täällä. Oho. What the... Otas. Hämärän aika juoma. Näyttääkö kiva tällainen pyöre tässä? Hei! Tässä on kuule idealta. Pitäisikö meidän tehdä tää niinku tällainen... Ahaa. Okei. Mistä kautta? Joo, pakko oli kokeilla. Kyllä se ihan toimi sitten. Mitä te oikein teette? Näet Missä sitten se jossain on? vaiheessa. Mistä ootte? Missä sä oot? No sun Myön yläpuolella. tässä. Oota, mä pois noin. Mitä No, sä auta. teet? No missä? Käy tää. Siinä. Katsotaanko sulta kun jähvisi jalat? Niin. Käy täällä. Näin se minne me meni. Minne? Siis Tänne. tonne. Tänne veen alle. Täältä tuli tämmönen johto. En näe. Haista sinä! Tää on tahalla tänne petänyt Oi kun vahingossa vei. Vittu, me väärän suunta eksyn reitistä. vahingossa. Haista paska. Joo. Sinä sit ja vahingossa. Tuupas Rokko katsomaan, sulla on lemmikit olkapäällä. On ihan näkyy. Musta tuntuu, että Mutta nää hei, lemmikit mulla tuli lähtee tosta vittuun. idea. No ei totta oliko gliserin tosu. Ei minä paha, mutta oliko gliserin tosu. No, pannaan haisemaan. Ai! Hei. Come on! No. Tässä Mä paikalla. Ei! Creeperi! Auta! Oh shit! Yes! Perkele!
No, tämähän meni ihan hyvin, mutta kukas korjaa?